Mä oon Juuso ja mä lennän työkseni Airbusaa 350 laajarunkokonetta. Tällä videolla mä otan teidät mukaan seuraamaan mun lentoja Souliin ja takaisin ja näytän, miten mä vietän mun layoverin Etelä-Koreassa. Vaikka tää on siistein duuni, mitä voin itse vaan kuvitella, ja sen kautta pääsee näkemään myös maailmaa, niin arki, koti ja perhe on silti ne, jotka merkitsee mulle kaikkein eniten. Ja oikein hyvää päivää. Helmikuu. Taas on kuukausi mennyt nopeasti. Tänään lähdetään Souliin. Ensimmäistä kertaa lento sinne itellä. Ja tässä on ollut viikko vapaata. Siihen päälle vielä 3 päivän saikku. Eli 1 reissu jäi välistä. Influenssa osui tänne meidän perheeseen. Mä oon nyt tässä 200 pikkusöörin kanssa. Lähdetään käymään parturissa mun luottoparturi Hannan luona. Laitetaan letti kondikseen ja sitten lentokentälle. Tervetuloa seuraamaan. Ja näin on iltapäiväkahvit juotu, laukku pakattu, sitten otin bussin tonne rautatieasemalle ja siitä junalla töihin. Junassa ehtii hyvin katsomaan vähän tota lentoa läpi. Lentokentälle saavuttu. Kävin tossa meidän tiloissa silittämässä paidan ja jättämässä talvitakit pukukappiin. Viime videolla mä lupasin vähän avata, miltä mun työvuorolistat kaukoliikenneperämiehenä näyttää. Joten tällä videolla mä avaan vähän, miltä mun helmikuu näytti ja mitä työvuoroja maaliskuussa on luvassa. Koneelle saavuttu ja keskipenkkihästä oli sitten tällä kertaa tarjolla itselle. Lentovuorot jaetaan tosiaan sillä perusteella, mikä operatiivisesti on joko järkevää tai sitten, että kenellä on pisin aika viimeisestä lennosta. Pikkus oli huuretta kertynyt tuohon siiville, joten käytiin tuossa pesun kautta. Ja eipä aikaakaan kuoltiin jo ilmassa. Kello oli hädintuskin tuossa alkuillan puolella, joten en mennyt pitkäkseni tonne lepotilaan, vaan jäin tuohon eteen lueskelemaan. Tässä ollaan saavuttu jo Mustalle merelle, eli tossa näkyy oikealla Turkin rannikon valomerta pitkälle asti. Ensimmäisenä ruokana oli jonkinlaista tikkamasalaa. Tässä näkyy lentoreitti, eli sieltä Euroopan läpi Turkin ohi Georgiaan, Azerbaidžaniin, Kaspian meri, Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakstan, Kiina ja sieltä Etelä-Koreaan. Sitten kello kävikin jo lähemmäs puolta yötä, kun mä pääsin toiselle levolle. Meitä oli tosiaan 4 pilottia, joten 2 on aina ohjaamossa, kun 2 pääsee lepäämään. Tässä lennetään jossain Kiinan päällä toisen ruokailun aika. Lento tosiaan kestää sen noin 11,5 tuntia itsessään, joten meillä on 3 tommosta pientä annosta tarjolla. Ja kun tossa lennetään itäänpäin aikavyöhykkeiden yli, niin aika nopeasti alkaa aamun sarastus näkyä sitten. Ja se on lyhyt hetki, kun aurinko onkin noussut jo kokonaan.
Siitä vyöt kireelle lähestymään ja laskuun Incheoniin. Sinne jäi kivet kuosinen kone parkkiin ja me lähdettiin tosta miehistä kuljetuksella kohti hotellia. Matkalla oli tommonen hämmentävän utunen keli. Näin on 13,5 tunnin työvuoro takana. Koko yö lennettiin. Muutama lepo oli siinä tietysti päivän aikana tai yön aikana, mutta sen verran väsyttää nyt hampaiden pesulle ja sitten lyhyille unille. Sitten lähdetään katsoa, miltä Incheon näyttää. Souliin asti en lähde tästä julkisilla painamaan. Siellä mä oon käynyt tuossa omalla lomalla muutamia kuukausia sitten. Joten käydään katsomassa, miltä Incheonin kaupunki tai kylä näyttää. Sitten kaupungille. Tää kello tulee 8 illalla. Lähdetään kollegan kanssa käymään tuossa Oliviangissa eli kosmetiikkakaupassa. Itselle vai kotiin, saa nähdä. Sellainen iso SUV, niin Joo. sitten alkaa. Sitten etsimään. Hirveästi väliä. Sali oli eilen kiinni. Sen piti aueta tänään vasta myöhemmin, mutta se on kuulemma jo auennut, joten nyt lähdetään treenille. Aamu 9 ja tyhjä sali. Tää on jees. En ole aikaisemmin käynyt täällä, joten pieni tsekkaus minkälainen paikka kyseessä. Noniin, kyllä täällä treeni saa tehtyä. Viikko sitten ollut influenssa, joten mutta tehdään mitä pystytään. Jalkoja ainakin tarkoitus tehdä. Aloitetaan porraskoneella. Tuhti aamupala alla, mutta let's go! Kello on täällä 10 aamulla. Ja Suomessahan se on 3 yöllä. Voisi sitä olla kyllä parempia aikoja kropallekin olla treenaamassa. Kyllä on pakko sanoa, että tää on ehkä paras tähän mennessä hotellin saleista. Dallasissa oli hyvä, mutta tää pesee senkin ja Tukholmaan ja Lontooseenkin verrattuna, niin kyllä tää on erinomainen. Laitteet on tosi hyvät ja tila on tarpeeksi iso. +1 astetta tuntuu iholla kuin -6 astetta. Sääappi näytti tuossa myös, että ilmanlaatuindeksi tällä hetkellä 50, mikä on kohtalainen, mutta eilen illalla oli niinku 160, mikä on epäterveellisen puolella jo. Ja se on aika kova lukema, että Bangkokissa on ollut semmoista 100-150 ja siellä niinku se oikein tuntuukin, että se ilma on aika huonoa. En tiedä mistä eilinen sitten johtui, mutta nyt ainakin raikas ilma ja aurinko paistelee kivasti aika pilvettömältä taivaalta. Tässä on kävelemässä tuohon outlet-kauppakeskukselle. Siellä on Adidasta, Nikea, sitten paljon golfliikkeitä. Ne erityisesti kiinnostaa. Ja sitten eilen illalla en tosiaan saanut tuosta pienestä Oliviangista
ostettua tuliaisia kotiin. Sieltä ei löytynyt. Nyt pitää mennä katsomaan isommista liikkeistä, että jos sieltä löytyisi halutut tuotteet. Istuttiin aamupalalla 3 muun miehistön jäsenen kanssa melkein pari tuntia syömässä siinä rauhakseen. Oli oikein mukavaa ja oltiin heti siinä 6.30, kun aamupala aukesi, niin kaikki oli nukkunut semmonen 4-6 tuntia siinä paikallista yötä ja oltiin heti raapimassa aamupalapaikan oveen, että milloin päästään syömään. Tossa kattelin, että teitä on jo yli 5000. Kiva, kun olette mukana seuraamassa ja tämähän on jo mukavan kokoinen yhteisö. Katoin tossa statistiikkaa, että 90% on miehiä teistä katsojista tai tilaajista. Ja se on melkein samat luvut kuin mitä meillä firmassa pilotteja on. Eli no meillä on itse asiassa about 5% naisia ja loput sitten miehiä. Enemmänkin saisi tulla naisia alalle. Toivottavasti tämä tavoittaa myös alasta kiinnostuneita naisia. Olen saanut niin kuin kymmeniä yhteydenottoja ja viestejä ja vastaan kaikille. On kiva, kun laitatte viestiä ja olette kiinnostuneita alasta. Moni on kysellyt tosiaan sitä, että onko mitään vinkkejä, että jos haluaa päästä lentämään tai haluaa alalle, niin mitä kannattaisi tehdä. Mä oon yhden videon tuossa tehnyt joskus viime vuoden puolella. Se kannattaa käydä katsomassa siinä. Mä ehkä enemmän kerron siitä, että mitä mä oon itse lukenut ja mitä suosittelen lukemaan. Että jos ootte vielä koulun penkillä ja mietitte, että miten arvosanat vaikuttaa tai mikä hyödyttää siihen, että lentokoulussa sitten mahdollisesti pärjäisi. Mutta ehkä silleen tiivistettynä niin tärkein vinkki alalle haluville on se, että hakekaa lentokouluun. Suomen ilmailuopisto, sinne suosittelen hakemaan, että se on edullinen valtion tukema koulutuslaitos. Sinne on tietysti paljon hakijoita, mutta jos ei yritä, jos ei hae, niin sitten ei voi koskaan tietää, että olisiko sinne mahdollisuuksia. Sitten mä oon kuullut, että jotkut sanoo, että on niin kuin liian riski jättää se 8-4 duuni, että pelottaa lähtee yrittäjäksi tai opiskelee tai muuten vaan alanvaihtoon. Tai että se niin kuin isoin pelko on siinä, että sä epäonnistut. Se isompi pelko pitäisi olla siinä, että jos sä et onnistu, niin sit sä päädyt tekemään sitä 8-4 työtä joka tapauksessa. Ja sitten pieni shoutoutti mun kavereille Joonakselle ja Tuukalle, ketkä pitää The Boys podcastia. Siellä taitaa olla vielä vähän enemmän miehinen yleisö kuin mulla. Joonas on muuten tossa nyt alkavalla erikoisjoukot-kaudella kisaamassa mukana. Innolla odotan, mihin äijästä on. Kova ukko, että on lähtenyt siihen mukaan. Kannattaa katsoa. Se on hyvä sarja. Torijuhlat peruttu. Täällä on suomalaiset tuotteet poistohyllyssä. Tämmöiseen paikkaan nyt päädyin ja ei ole mitään hajua mitä nämä on. Tästä pitäisi jotain nyt vaan valita ja katsoa mitä sieltä tulee. Kokeillaan vaikka tosta tollasta. 31 000 wonia. Se on joku 18-19 euroa. Tosiaan jotain tällaista tuossa tuli Automatic tähän mukaan. En tiedä mitä muuta kannattaisi ottaa. Otetaan riisiä nyt ainakin.
And beef and Yeah. grill, Yeah. onion sauce, and Yeah. cook of the sauce on the. Okay, thank you. Thanks. Ihan hyvä määrä tätä kyllä on tässä. Tulin nyt tosiaan yksinään tähän syömään. Oli puhetta alustavasti toisen perämiehen kanssa, että jos hän tulisi mukaan, mutta katsoo sen mukaan, että miten nukuttaa ja näyttäisi vähän siltä, että siellä on unet vielä käynnissä ja siitä syystä päätin tulla itse tähän syömään. Välillä mennään porukalla syömään ja välillä sitten jengi priorisoi tuota omaa nukkumista, mikä on kyllä ihan hyvä. Kuitenkin tänään illalla lähdetään painamaan takaisinpäin ja se on kivempi kun on levännyt ja virkeä. Toimii. Tosiaan Squid Gameista selvitty, eli korealaisesta kauppakeskuksesta. Aikamoista sokkeloa maan alla ja monessa eri rakennuksessa. Semmosessa 4. kerroksessa oli kaiken näköistä. Hirveästi en itselle tehnyt löytöjä. Puolisolle löytyi kotiin viemiseksi korealaista kosmetiikkaa, mitä olikin toivottu ja sitäkin joutui etsiä sitten monesta kaupasta. Ja itse löysin kasvorasvaa, mutta sitten Nike Outletista löytyy naisille hyviä löytöjä, trikoita noin 13 000 Korean wonilla, eli 13 000 wonia on noin 8 euroa. Katsotaan, toivottavasti on miellyttävä. Ja lentokoneessa, kun on kuiva ilma, niin kokeillaan nyt näitä kaikkien hehkuttamia korealaisia tuotteita. Sitten ennen kuin piti ruveta vetää virkapukuun niskaan, otin parin tunnin unet. No niin, ja sitten siihen. Miltä mun kuukauden työrupeamat näyttää kaukoliikenteessä? Käsitellään helmikuu ensiksi. Kuukausi alkoi muutamilla vapaapäivillä. Mä en luonnollisestikaan voi nyt tarkkoja päiviä näyttää tätä työvuorolistaa, joten mä käyn vähän silleen ympäripyöreästi nää tästä läpi. Sitten mulla oli siihen Bangkokki, siinä oli 1 päivän layoveri. Sen jälkeen meillä on tämmöiset vähimmäisvapaat, minimivapaat 3 päivää, jonka jälkeen tossa oli tämmöinen koulutuspäivä toimistolla. Näitä on joskus satunnaisesti. Sitten piti seuraavana päivänä lähteä Dallasiin, tulin kipeäksi. Se olisi ollut 1 päivän layoveri, eli samanlainen mitä viime videossa oli. 1 vuorokausi kohteessa. Nyt sitten kun siinä oli sairauslomaa, siihen tulikin pidempi vapaa, koska siellä oli merkitty 3 vapaapäivää. Ja sitten oli 1 etäopiskelupäivä, jonka jälkeen oli taas 3 vapaapäivää. Eli siihen tuli nyt sitten tuommoinen 1,5 viikon vapaa. Sitten tämä Seoulin, Incheonin lento. Tässä tosiaan paikan päällä vuorokausi. No melkein 1,5 vuorokautta. Sitten tulee minimivapaat ja sitten viimeisenä tässä kuussa on Phuketin lento. Se on taas 1 vuorokauden layoverilla. Maaliskuun lista. Phuketista kun tullaan takaisin, niin siinä on joitakin päiviä vapaata. Sitten on koulutuspäivä taas. Sitten mulla on ensimmäistä kertaa 350 Euroopan kohde, eli edestakainen Lontoa. Sen jälkeen on taas toimistopäivä. Tämä on itse asiassa niin kuin hyvin harvinaista. Välillä menee monta kuukautta, ettei ole mitään. Ja nyt tässä on niin kuin 2 kuukauteen 3 tämmöistä. Sitten mulla olisi seuraavaksi Dallasia. Ja sitten tuleekin ensimmäinen ei-aikaerokohde, mutta ei Euroopassa. Eli tulee Dubai-lento. Dubaissa ollaan vuorokaus paikan päällä. Ja kun ei tule aikaerorasitusta, niin siitä voi seuraavana päivänä lähteä sitten Dallasiin. Dallasin versio on taas se perinteinen 1 vuorokauden paikallaolo. Sitten mulla oli vapaatoiveita ja 1 päivä lomaa. 1 päivän olin säästänyt tonne ja siihen päälle sitten noita vapaatoiveita. Ja ne meni läpi, niin siinä on useamman päivän loma 1 oikealla lomapäivällä. Sitten on vielä viimeiseksi maaliskuun lopussa lento Hanedaan, Tokioon. Se on kanssa
vähän yli 1 vuorokauden layoverilla. Taas ollaan lentokentällä. Layover meni nopeasti. Reitti kulki tällä kertaa tuolta Pohjoisnavan kautta, eli tuossa näkyy punaisella alueet, mihin ei lennetä. Lähdetään siitä Etelä-Koreasta, heti käännytään tonne itään päin, ettei lennetä Pohjois-Koreaan, siitä kierretään Venäjää Beringinsalmen ohi ja sitten lähdetään sieltä tonne ylöspäin. Ja Pohjoisnapa kun on ylitetty, niin sieltä sitä tulee sitä aivan suoraa viivaa läpi Suomen. Ja jos on turbulenssia, niin lennetäänkö me konetta siellä rystyset valkoisena? Tässä näkyy totuus. Sitten oli korealaisen lounaan aika, pihviä ja perunaa. Tässä itäisellä pallonpuoliskolla päivä alkoi hetkeksi kirkastua, mutta mehän lennettiin vasta palloon. Eli pimeys oli vastassa taas hetken päästä. 13 tunnin lentoaika ja keskellä yötä, niin hyvä, että pääsee välillä lepäämään. Tässä ylitetään Pohjoisnapa ja siinä näkyy kuinka kartta pyörähtää ympäri. Ja kuten kuvasta näkyy, niin Pohjoisnavan maisemista ei päässyt ihan kauheasti nauttimaan. Kello noin 5.20, kun lähestytään Helsinkiä, päästiin laskuun ja silmissä ehkä havaittavissa pientä väsymystä. Ja näin on 15 tunnin työpäivä pulkassa. Kävin tossa heittää kamat pukukaapille ja nukuin. Meillä on siellä semmonen pieni lepotila, nukuin siellä pari tuntia ja tulin takaisin tähän kentälle ja nyt loungeissa syömässä. Lähdin käymään tästä Kittilässä päiväseltään ja siellä mahdollisesti tulossa pientä projektia. Jos tulee ja toteutuu, niin kerron myöhemmillä videoilla siitä vähän tarkemmin lisää. Mut nyt ei muuta kuin kiitos, että olitte mukana taas tässä videossa ja ensi kertaa. Morjes!